Myrsky tulee, mutta koska tulee Jumalan myrsky? Tänään tässä pappi lähti kotikylän kiikosta ja apsille ja meinaan käydä siellä tempasemassa oikein juustokuorutettuja uunimakkaroita permuussin kanssa ja ehkä pikkusen sitä salanttiakin, mutta ollaan varovaisia sen salantin kanssa. Mutta kysymys on siitä, että myrsky tulee, mutta koska tulee Jumalan myrsky? Suomessa tällä hetkellä tänään keskiviikkona koko Suomi varautuu Etelä-Suomeen mukaan lukien kovaa lumimyrskyyn, joka pitäisi nyt alkaa tässä. Ja tälläkin hetkellä täällä Kiikosissa niin liput liehuu täysin kovana ja puut heiluu, eli kyllä sieltä kovat myrskytuulet on tulossa. Ja niihin pitää varautua. On järkevää olla lähtemättä liikkeelle, jos pystyy. Papilla on tänään pitkä reissu, saarnareissu Pohjanmaalle Norinkylään ja siinä Kauhajoella ensin joitakin asioita vielä ennen sitä. Ja kuitenkin mun kysymykseni tänään on enemmänkin nyt siitä, että tuleeko myös Jumalan myrsky jossain vaiheessa tänne Suomen kansan keskelle? Ja mitä Jumalan myrsky sitten merkitsee, mitä se saa aikaa ja mitä se tarkoittaa? Kun Jumala antaa myrskyn, niin se tässä vaiheessa, missä me eletään seurakunnan keskellä vielä, niin se ei ole tällainen tuomion ja tuhon myrsky välttämättä ollenkaan. Vaan se myrsky voi merkitä hengellistä herätystä, se voi merkitä valtavan kokosta Jumalan niin kuin läsnäoloa, pyhän hengen voimaa. Ja me tarvitaan myös aika ajoin tällaisten hiljaisten tuulteenhyminöjen ja välillä eletään niin kuin Suomessa nykyään hengellisesti. Eletään aika hiljaisissa vesissä ja hyvinkin tyvenessä ilma-alassa, niin me tarvitaan välillä Jumalalta vähän rajumpia tuulia, vähän myrskytuulia, joka saisi sitten vähän puistattaa näitä luutuneita ja juuttuneita ja puutuneita rakenteita. Kyllä, tiedän, että koko yö on työtä tehty, niin kuin opetuslapset sanoo Jeesukselle. Jeesus sanoo siellä heiltä, että ootteko mitään saanut. Koko yö on tehty työtä, mutta mitä ei ole saatu. No minä en sano nyt niin. Kyllähän aina Jumalan seurakunnan keskellä on paljon hyviäkin asioita ja aikoja. Ja jos yksikin ihminen tulee uskoon, niin siitä koko taivas iloitsee. Mutta me kaivattaisiin tänne Suomeen sellaista Jumalan puhuria, Jumalan myrskytuulta, joka oikein ravisteli näitä seurakunnan rakenteita, uskon rakenteita, mutta ravistelisi myös tätä koko yhteiskuntaa menemään jopa isolla määrällä polvilleen ja etsimään apua elävältä Jumalalta. En siis rukoile mitään hirveitä vaikeuksia, mutta Jumalan myrskytuulet, jos ne saa puhaltaa tämän Suomen kansan keskellä, niin mä väitän, että sillä voisi olla iso merkitys. Mielestäni viimeinen Jumalan myrskytuuli oikein kunnolla koko laajuisen Suomessa on puhaltanut 70-luvun loppupuolella niin sanotun ylivainiolaisuuden aikana, jossa tuli satoja tuhansia ihmisiä uskoon, parani ihmisiä. Me tarvitaan Jumalan myrskytuulia. Myrsky on tulossa. Ihmiset seuraa tällä hetkellä säätietoja ja kattelee nettejä ja kaikkia muita ja kauhistelee, että mitä nyt tapahtuu. Ja varmasti tänä iltana tulee monet puut kaatumaan, sähkölinjat katkeamaan ja se ei ole hyvä eikä mukava asia. Justiin tuossa äsken itse asiassa laittelin meidän 3 tulipesät takat tuolla sisällä päälle ja lämmitän talon hyväksi, että on Annella kiva illalla tulla töistä kotiin, kun mä oon sitten tuolla saarnareissulla. Mutta me tarvitaan Jumalan tuulia, me tarvitaan Jumalan myrskytuulia. Ja näiden myrskytuulten keskellä Jeesus Kristus on yksin suuri ja hän on Herra. Ja tänä päivänä mä tarvisin ja haluaisin ja rukoilen myös seurakuntien keskelle tällaisia Jumalan myrskytuulia. Me on oltu niin kauan sellaisessa tyvenessä, sellaisessa joskus jopa välillä tuntuu hengettömässä ilmapiirissä. Kokouksia pidetään. Saarnoja saarnataan, kokouksiin tullaan silloin, kun jaksetaan ja muistetaan. Mutta kun Jumalan myrskytuulet alkaa puhaltaa, niin kuin apostolien teoissa kerrotaan, niin se oli ollut valtavia asioita, kun yhdessä kokouksessa, jossa Pietarikin saarnaa, mitä ne melkein 5000 miestä tulee uskoon ja siihen naiset ja lapset päälle. Kyllä,
me tarvitaan välillä Jumalan myrskytuulia ja rukoillaan sitä, että Jumalan tuulet saisi puhaltaa tässä loppuvuonna koko Suomen kansan keskellä ja olla oikein niin kuin vahvasti mukana tämän kaiken keskellä. Ja annetaan näiden Jumalan tuulien puhdistaa myös meitä ja se myrsky välillä voi vähän puhdistaa tätä meidänkin elämää. Me tarvitaan Jumalan myrskytuulia. Myrsky on tulossa, mutta koska tulee Jumalan myrsky? Aamen.